tuossa Caledonian kanavassa Skotlannissa. Se on tuulinen ja pilvinen. Täällä meitä odottaa kanavaan pääsyä jokunen vene. Takaa tulee vielä yksi. Käväisi karikolla tuossa juuri äsken. Tuolta mennään sisään 60 mailia toiselle puolelle Skotlantia. En tiedä minne se laitetaan siellä kiinni. Heitetäänkö se ylös vai? Niin niitä pitäisikin mennä. Mitä? Pikkasen työntöä. Tulee niin paljon, tulee 8-9 perästä. Hidastella tässä. Ei perseen suli. Tälle puolelle. Ei kun tää. Good, thanks. Hyvä heitto. Mitä? Jarruttelen koko ajan. Check. Ota kiinni. Ja kiinni. Oh. Kiilin lankku tosi toimissa. Toimii suojana fenderille ja paskalle. Kalavaretki jatkuu tällä kertaa Yurton Lock 4 veneellä. Älä pidä kireellä. Hyvin menee. Mitä tapahtuu?
Otetaan pikkasen eteenpäin. Yes, narista. Yes. Ansaitsette ylimääräisen rommiannoksen. Puoli. Se näyttää olevan rannasta. Katsellaan jyrkkenee nopeasti.